Tuumas, 58-vuotias, innokas liikkuja ja urheilija, elämännautiskelija, tässä morjens. Bernie pyysi, että mä kertoisin mun storin ja mun filosofian ja mitä tulee elämään ja liikkumiseen näin yleensä. Ja tässä se nyt tulee jonkinlaisena kiteytettynä. Jo pienestä lähtien, ihan tuollaisena pienenä parivuotiaana, kun oli opittu kävelemään, niin mun vanhemmat on kertonut mulle, että se kävely oikeastaan jäi siihen. Ja mä juoksin ja painelin menemään 110 lasissa koko ajan. Ja siitä se oikeastaan lähti liikkeelle koko nuoruus, niin tuli urheiltua, pelattua jalkapalloa, käsipalloa. Myöskin sitten siirryin yleisurheiluun ja siinä yllätys, niin juoksu ja pikamatkat ja 18-vuotiaana niin tuli voitettua Suomen mestaruus 400 metrillä ja vähän maajoukkue-edustuksia siinä. Ja tätä nyt jatkui siihen 20, reiluun 20 ikävuoteen asti ja siinä vaiheessa niin tuli sitten opiskelut mukaan peliin ja urheilu jäi vähän toissijaiseksi. Ja siinä opiskelujen sivussa ja ohella niin urheiltiin, mihin riitti aikaa. Ja se oli myöskin jalkapalloa ja vähän sählyä ja välillä käytiin vähän lenkkeilemässä sun muuta. Ja sitten sen jälkeen niin siihen kuvioon ilmestyi naishenkilö ja siinä mennyt muutama vuosi, niin sitten oli perheenlisäystä ja sitten tuli sitä perheenlisäystä vähän enemmänkin siinä ja urheilu jäi vielä vähän pienemmälle osuudelle siinä. Ja tätä nyt jatkunut tuollaiseen niin kuin sanotaan 27 melkein 40 asti. Ja siellä oli panostusta töihin ja perheeseen ja urheilu jäi vähän toissijaiseksi. No siellä oli sitten oikeastaan monta asiaa. Mä totesin, että nyt tarvitsisi niin kuin tehdä jotain. Että rupesi olemaan semmoinen vähän pöhnö olo ja veto ei ollut ihan parhaimmillaan ja muutenkin niin rupesi lipsumaan. Ja mä oon aina pitänyt, niin kuin mä sanoin, että mä oon elämännautiskelija, mä oon aina pitänyt hyvästä ruuasta, viinistä ja vähän matkustelua ja näin. Ja nämä asiat tietenkin vaikuttaa sitten kokonaisuutensa siihen, mihin aika riittää ja saa sen elämän niin kuin tasapainoon liikunnan suhteen. Sitten siinä kuitenkin kävi niin, että meidän esikoinen, mun 10-vuotias poika, niin menehtyi siinä traagisesti yhdessä onnettomuudessa ja mä vajosin aika syvään suohon ja sieltä oli työ ja tuska tulla niin kuin takaisin ja sitten itse asiassa niin yksi mun parhaimpia kavereita, joka säännöllisesti silloin treenissä kävi salilla täällä näin, niin hän sanoi, että tuu mukaan, että tuu tänne näin ja ollaan täällä ja jutellaan ja mä rupesin käymään ja mitä säännöllisemmin mä kävin ja mitä useammin mä kävin, niin mä totesin, että tää oli oikeastaan se henkireikä. Tää oli se paikka, minne pääsi aina tunnin 2 päivässä ja sai niin kuin nollattua ajatukset jonnekin muualle kuin tähän hemmetin ikävään kokemukseen ja pikkuhiljaa niin sieltä ruvettiin niin kuin nousemaan ja takaisin tänne elävien kirjoihin ja huomasin, että mitä enemmän sitä treenasi ja sieltä tuli se sama nuoruuden ilo ja into, mitä oli ollut sen siinä lapsuudessa ja nuoruudessa ja lisää jaksamista, paremmat yöunet, semmoinen feel good, katso itseään peilistä, niin sieltä yhtäkkiä tuli semmoinen fiilis, että hei, että tässähän ollaan vielä niin kuin suhteellisen hyvässä kondiksessa. Vähennettiin vähän ehkä sokeria, ei mitään radikaaleja elämänmuutoksia. Vähän vähemmän sokeria, limut pois ja siitä se oikeastaan se elämä lähti eteenpäin ja tätä filosofiaa on niin kuin noudatettu tähän päivään asti. Ja perustuen oikeastaan siihen, että 3-4 kertaa viikossa niin salia,
periaatteessa joka toinen päivä tai ensiksi yhtenä päivänä keskitytään vähän enemmän yläkroppaan, seuraavana päivänä sitten on niin kuin enemmän jalat. Sitten siellä on yksi aerobinen päivä välissä ja sitten sama toistuu ja sitten taas aerobinen päivä ja sitten se 7. päivä niin se pyhitetään sitten levolle. Ja viikolla niin syödään ehkä pikkasen kevyemmin, vähän vähennetään niitä hiilareita niin kuin ollaan tehty, kuitenkin proteiinia reilusti mukaan siihen ja pysytään sitten enemmän tai vähemmän vesilinjalla ja tähän elämän nauttimiseen niin siihen kuuluu mulla kyllä viini on semmoinen aika oleellinen osa ruokailua ja silloin se on niin, että viikonloppuisena sitten niin perheen kesken niin keskitytään siihen syömiseen ja syödään vähän juhlavammin ja otetaan viinit mukaan. Ja silloin tämä treenaaminen, niin tämä toimii erittäin hyvänä tasapainona siihen, että jaksaa ja kuitenkin niin kroppa pysyy tämmöisessä suhkot asiallisessa kuosessa ja jaksaa urheilla ja mennä. Tämä on oikeastaan tämänhetkinen tilanne ja tätä jatketaan niin kauan kuin vaan jaksetaan ja pystytään ja ainakin toistaiseksi niin asiat on hyvin. Että voi sanoa, että life is good.